Erittäin hyvää huomenta. Nyt on meidän toinen päivä täällä San Franciscossa. Mä eiliseltä kuvasin vähän tuolta meidän menoja ja tekemisiä, mitä tehtiin. Mä laitan se tuohon kulmaan, nyt mä tein sitä erillisen videon. Mut jos se tulee tämän videon putkeen, niin hyvää huomenta. Tämä on seuraava päivä. Me saatiin aamulla meidän vuokraamat pyörät tähän meidän kämppään. Mä näytän teille nyt vähän niin kuin Airbnb tour. Tää on ihan vaan varastotila, mistä tullaan tähän meidän kämppään. Sisällä joku mummukka asuu tuossa meidän vieressä, niin mä annan teille pienen Airbnb room tourin ja sen jälkeen me lähdetään noiden pyörien kanssa läpikäymään San Franciscoa. Elikkä täältä tullaan meidän luksuslukaaliin. Meillä on ekana täällä ihan edessä tämmönen koko iso keittiö. Täällä ei oo mitään ylimääräistä täällä kämpässä, että täällä on vain ne mitä tarvitaan. Täällä on vielä aamupalan tiskit, älkää välittäkö. Mut meillä on siis ihan koko iso keittiö. Ja kun tästä eteisestä mennään vasemmalle, niin täällä meillä löytyy vessa, jossa on kylpyamme, suihku sekä ihan vessa normaalisti, obviously. Täällä on iso makkari, jos nukkuu Elbe ja Johanna. Ja sitten täältä löytyy mun makkari, jossa on siis niinku pikkusänky, työpöytää. Ja molemmissa makkareissa on kans vaatehuoneet, jos vaan tarvitsee ihan niin kuin ekstrana. Et niin kuin sanoin, tässä kämpässä ei ole mitään hirveästi ylimääräistä, mutta pärjää just tälleen, kun täällä periaatteessa vain nukkuu ja syö aamupalat, niin menee aivan loistavasti. Mutta me lähdetään nyt noiden pyörien kanssa kiertämään San Franciscoa, niin tervetuloa meidän päivän mukaan. Saat tän kyllä takaisin, mutta mä tuon ulos oman kuulossa. Nyt olemme syöneet, juoneet, käyneet vessassa ja koitetaan matkustaa sinne sillalle. Voi ei, jollain maassa tuo. Vähän tulee täällä, mutta päästiin sillalle. Tai sillan alle. Melkein. Laivko. Olemme sillan alla. Siis sillan alla. Voitko kertoa, miten on mennyt meidän pyöräily? On kova ääni, kun tuulee. Viis! En tiedä, miten mä sanon. Hyvin on mennyt. Erittäin kovin hyvin. Jyrkkää mäkeä. Niin kuin tälläis.
ja tälläissä. Me ei siis päästä sille tielle, mihin me alun perin haluttiin. Meidän piti vähän kiertää. Niin tässä nyt ollut vähän työntekoa. Varsinkin tämmöisellä vaihteettomalla pyörällä on kiva mennä. Ei ole väliä kumpaan mennä. Kumpaan kumpaan. Okei. Okay. Niin on jo. Mun puhelin on siellä kukkarossa, jos äitille ottaa kuvan. Mitä repussa on puhelin? Punainen vielä. Let's go! Molemmat käy nyt samaan aikaan. Jee! Löysimme Perille! Mitkä fiilikset? Erittäin. Ello? Mä näytin peukkua. Ah, okei. Okay. Mä nyt kysyn samaan restartaa, että mä menen saamaan sun puhelimia. Rakka täällä, moi! Tosiaan tuli vähän tommonen äitippa. Moi moi! Moi moi! Me olemme palanneet takaisin meidän Airbnbiin. Me lähdettiin täältä siis aamulla joskus 11 aikaa about-tialalla. Ja kello on 9.40 lähtellä. Eli 18 kysyä, mitä hän on kirjoittanut. Haista! No en mä tiedä, mitä mä voin käyttää. Ja tuota, me oltiin tänään koko päivä siis sillä pyörillä. Mä koitan laittaa jostain kartasta screenshotit, mitä me oikein kierrättiin, kunhan mä oon sen tehnyt. Mutta tuota, käytiin siis siellä... Mikä on Pacific Ocean? Näette sitä kartasta, en osaa selittää. Niin oli hirveän kiva päivä, hirveän aktiivisia oltiin tänään. Valtamerikko. Ja huomenna tai ylihuomenna Elina lupasi, että hän kuvaa mulle My Dayn. Niin jääkää innolla odottamaan sitä ja me lähdemme täältä kohta näin. Heippa! Heippa! Bye!